erään. 229 Petri Saarela kerkiää, eikä kyllä nippanappa siitä kerkiää, puikattamaan Juha Niemelä Kellanovi. Eli Saarela Niemelä joutuu kesken taaseen korjaamaan kertaalle ajolinjaa. Ja sitten alkaa Suomisella kiire siellä etuvetoisen kanssa. Hän katsoo nyt millä tavalla se etuvetosta sitten tuodaan. Tyytyykö Suominen tilanteeseen, että tältä osin on kisat. Jätin sanomatta mitä ajattelin. 191 Jokinen, Heiskanen, Yrjölä ja niin lähellä, ei tuo yrittäminen hyvää Yrjölä ja yhtään, ei sitten yhtään periaatteessa mahtumaan. Eli kärjestä Jokinen sitten siellä on tiukka Matikaisesta tarjoutuu paikka ja Matikainen oli hereillä tuossa tilanteessa, oli todella hereillä. Ja nelospaikalta kakkoseksi. Siinä oli niin kuin voi sanoa, että iskut oli kohdallaan. Tiesi just, että kun toiset, miten ne käsythän vai miten? Korhonen tulee Korhonen Kaukola. Siinä on kaksikko. Ja sitten onkin kolme rinnan siinä. Alikoski tulee kanteeseen kolmospaikalla. Ja mitä nyt lähtee Kaukola? Mikä reisun se Kaukola lähtee? Ajolinja oli kyllä ihan hirveä. Ei riitä eväät väärällä puolella nyt. Se on väärällä puolella, pitää saa sisään nyt vaan jäädä odottamaan sitten reikää. Ja Korhonen ei sitä reikää jätä, eli takasuoran tuosta vielä taistelu nähdään. Korhonen ja Kaukola menee miinaan. Ajovirhe, se korstautui. Alikoski nousi tässä vaiheessa kakkospaikalle. Kyllä se on pienikin lipsaus, kyllä on pojat on hereillä. Väyrynen. Ja haastaja löytyy, Janne Moilanen. Ja Väyrynen veti kyllä Kilinaskin, tuli Kilinaskin vetää tuohon. Ajattelin, että nyt ei ole suuria riskejä, mutta vuosikkeen kärki kaksikolle tekee hyvää, mutta väitän kyllä, että Väyrynen on tiukoilla Moilasen kanssa. Ja sitä nopeutta oli kuitenkin 110 jo parhaimmillaan tuossa kaarteeseen Väyrynen. Ja näytti, että mennään kävelyvauhtia. Mutta saas nähdä kuinka tuossa käy. Siellä on kyllä nyt niin mielenkiintoisen näköinen taistelu tuolla kärjessä. Siellä ollaan niin kuin suurin piirtein aika lailla tiukassa tuntuma. Viitanen, Koski. Viitanen on kyllä vähän antelossa myrkkyvalokuvia. Aika lailla hyvin se naisen liikkuu ja Viitasella näitä meni täältä löytyy. Mellon etuveton Gardani voitot vuosina 2002, 2005 ja 2007. Ei mikään kädetön nöötipoika, ei todellakaan. Kääpiö villakoira. Se piti olla Eskosen ylös. Eli kärjessä tässä vaiheessa 78 Urpo Niinikoski pannastuu tuohon, kun tulee se 5 minuuttinen, se on helpompi käsitellä silloin. Eli Niinikoski siellä tällä hetkellä kärjessä ja ulos on joutumassa sitten Suomis Esko. Kilpailija numero 200 Jyrki Roininen, Mustava.